Please, voitteko olla hiljaa? Mä yritän kuvaa videoa. Oikees! Ja mä yritän kuvaa videoa. Terve! Nyt te näette täällä kaikkea taustalla. Tää saattaa ehkä vielä vähän muuttua tässä mun vaateräkki. Mutta mulla on uusi järjestys mun huoneessa. Mä oon tossa ihan sikahaipeessa. Mulla on tämmönen uusi pöytä ja edellisen videon jälkeen, kun siinä oli se mun aamut video, niin siinä mä meikkasin, mutta mä en niinku selostanut muuta kuin se pikkukohat. Käykää katsoa se video, mä voin linkkaa sen tonne alas. Käykää sitä videon jälkeen katsomassa se mun aamut video. Mutta niin sen jälkeen mä sain kysymyksen, niin kun voimme tehdä videon, missä niin kun mä näytän, miten mä teen mun arkimeikin. Ja mä olin silleen, no, mutta miksei. Joten nyt tässä tulee mun arkimeikki. Ekana mä käyn näkemässä tuolta mun meikit. Tässä on about kaikki, mitä mä tarvitsen. Mä näytän, millä mä teen. Käyn eka kastella Beauty Blenderin, niin lähdetään vetään. Nyt on tullut vähän lähemmäs, mulla on hiukset kiinni. Onko näin hyvä juttu, ettei niinkun, hiukset mene meikkiin. Itse en ainakaan haluis. Mulla on täällä tämmönen messissä tämmönen iso peili. Terve. Ja tällä mä lähden silleen. Mä en tiedä. Mitä mä teen? Elikkä ekana mä aloitan meikkivoite, josta mulla on lumenen Light Ivory vallan hehkua. Tää on sävyssä 0. Mulla on tosi vaalea iho. Ja jos ihmettä, miksi tää väri koko ajan vaihtuu, niin mulla on tosi ikkuna edessä. Mä haluan käyttää nyt luonnonvaloja, jota ei oikeasti ole, koska tuolla on talvi. Se on siis kesä huonolla säällä. Niin sieltä tulee nyt valoa, niin jos menee pilveen, niin en tiedä. Ekana mä laitan sitä niin kuin ihan vaan näin. 2 sellaista maalausviivaa. Kyllä. Näin. Sitten mä laitetaan tuubi kiinni ja ruvetaan vetämään tätä naamaan. Elikkä mulla on tämmönen ihan perus Beauty Blender, jolla mä tuputan sitä mun naamaan. Ja tähän vielä sen verran, että mä en oo mikään ammattilainen, joten multa ei kannata ottaa mitään vinkkejä. Nyt mä haluan vain näyttää, miten mä teen mun oman arkimeikin. Ja mä laitan eka tänne niinku mun silmiin, tai niinku silmien alle. Tähän. Sen takia, että se on mulle tumma. Ja mulla on sellaiset sinertävät nää silmäaluset, joten se ei näytä hirveän mukavalta, jos nyt vertaat tätä tohon, niin tää on nyt paljon kivemman näköinen. Mitä mä teen? Nyt täältä mä rupeen duunaa mun näitä luomia. Siihen mä käytän NYXin Adorable tällaista. Ja siitä mä käytän tumminta ja pinkkiä. Mä laitan tummaa tähän niin ulkoreunaan ja pinkkiä sen reunaan ja sitten valkoisella mä blendaan ne yhteen. Elikkä tummaa näin. Vielä vähän. Nyt toinen silmä. Näin, nyt siinä on noin tummat, nyt vaan pinkkiä. Näin. Tähän niinku reunaan. Nyt kun ollaan tällaisessa meikki-aiheessa, niin jos mulle tulee 60 tilaajaa, mä sopin mun siskon kanssa, että me tehdään semmonen ns-meikkivideo, niin että sitä ei näy, että se vaan niinku meikkaa mua. Koska se on ihan sairaan hyvä meikkaamaan. Mä voin laittaa tähän kuvaan, kun se on meikannut mut.
Eli se kuva tulee tähän nyt. Elikkä tollanen tuli, kun mun sisko meikkasi mut. Elikkä niin kun se on ihan sairaan hyvä. Mutta hei, mä oon siinä tässä näin. Mennäpäs pois siitä hussus. Nyt mulla on silmät tehty, joten mä aloitan tekee kulmakarvoja. Siihen mulla on tällainen kuparinvärinen hommeli. Näyttää tältä. Mä otan tästä samasta Adorablesta tätä tumminta, koska se on about mun oma väri. Ja rupean vaan tekemään. Elikkä mä yritän mennä näitten mun omien kulmien mukaan, koska ne on mun mielestä symmetriset. Se on mun mielestä tosi kaunista. Tuli kulmakerrat olemiin. Elikkä mä käytän sen yksin tällaista. Tää on tämmönen. Mä käytän siitä tätä. Tää on kai luomiväri, mutta mä käytän nyt tätä highlighterina. Pikkuvikoi. Nyt kun mulla ei sormeet, mä vedän vaan tänne ja tonne ja tohon. Sitten ei enää mitään. Ja sitten mä blendaan blenderillä nää. Sitten mä laitan ripsiväriä. Ensin mä laitan tällaista, mitäs tää on? Puuteria. Puutero on meidän. Toi on ihanaa, koska se tuoksuu tosi hyvälle. Sitten vähän ripsiväriä. Mulla on tällainen Very Black. Tää on tosi hyvä, vaikka tää onkin joku vauvojen. Sitten vaan huulipunat huuliin. Tällainen meikki tällä kertaa. Tällaisen meikin mä yleensä arkipäivisin teen. Ja muistakaa katsoa somet tuolta alhaalta. Ja käykää seuraa mua niissä ja tilatkaa tää kanava. Nimittäin 60 tilan spesiaaliksi on se mun sisko meikkaa, mutta mä oon tosi hype siitä. Joten tilatkaa, niin saadaan se video. Ja tuolla taustalla kuuluu, kun mun vanhemmat ja sisko puhuu, että toivottavasti te häiriintynyt siitä. Mutta tykätkää, tilatkaa ja menkää kattoo se mun aamut video, mä linkkaan sen tonne alas.